huomenta. Mä heräsin just. Eikä se huomaa. Mut toivottavasti sä ymmärrät, mikä rakkauden teko tää on multa. Tää on tosi kiusallista ja kauheeta. Kaikki nää hiljaisuudet ja en mä tiedä. From me to you with love. With love from me to you. Kaikkeen sitä ryhtyy. Mä oon ehkä muuta keksinyt, mikä sua vaivaa. Myös. Totta kai sulla on traumaattinen kokemus takana tai anteeksi. Mä oon vähän unipöönäs ja on tosiaan. Nyt se pitäisi laittaa käsisuunnata ja haukottelemaan. Mä oon ehkä keksinyt, mikä sua vaivaa. Nimittäin nyt se on tutkittu. Huippuälykkäät ovat sitä onnellisempia, mitä harvemmin he näkevät ystäviään. Voisiko olla? Oletko sä huippuälykäs? Ehkä. British Journal of Psychology. Viime kuussa julkaistu tutkimuksessa havaittiin, että erittäin älykkäät ihmiset tulevat vähemmän onnellisiksi, mitä enemmän he viettävät aikaa ystäviensä kanssa. Älykkäät yksilöt näyttivät olevan jopa tyytyväisimpiä elämäänsä, kun ystävien parissa vietetty aika oli vähäisempi. Yksi selitys löydökselle voi tutkijoiden mukaan olla se, että älykkäämmät ihmiset ovat pystyneet mukautumaan helpommin uuteen todellisuuteemme, jonka teknologinen kehitys on mahdollistanut. Esi-isiemme aikaan oli tärkeää pystyä luottamaan metsästysporukoihin sekä lasten kasvattamiseen tarvittaviin verkostoihin. Huippuälykkäät ihmiset ovat nykyään kuitenkin pystyneet luultavasti sopeutumaan helpommin kaupunkien tiheään asuttuihin ympäristöihin sekä vähäisempiin ystävyyssuhteisiin. It's a fucking clear case of you, you know. It even sounds a bit like me. En mäkään jaksa tuolla riekkuun niin jatkuvasti ja silleen niin kuin kalakavereiden kanssa tai hehkutella 2 kilon siipoja ja mitä kaikkea muuta. Ja just ne teatteriporukat, mä jaksan jaha paskaa niin kuin niissä, että oikeastaan mä tykkään olla ihmassa. Kodella. Saa ihan hyvin, tai siis somessa saa ihan hyvin täyteen niitä sosiaalisia tarpeita, jotka kaiken lisäksi tulee muutenkin täyteen jossain helvetin töissä tai jossain, niin missä on ihan tarpeekseen ihmisistä. Siinä on ainoa juttu se, että joskus saattaa sit että vaikka on tullut tavallaan se ihmiskiintiö täyteen, niin ei ole saanut kuitenkaan sellaista love treatmentia tavallaan, että jos ne jotain siis yhdentekeviä ihmisiä mulle joihin mä suhtaudun niin välinpitämättömästi tai silleen, että niille on hirveän niin kuin, ei mitään kovin syviä suhteita, niin siitähän tulee niin kuin mittataitojen niin kuin sosiaalinen patteri menee nolliin, mut sit tavallaan semmoinen ystävyys- ja rakkauspatteri on edelleen niin kuin tyhjässä nollassa. Et siihen tarvitaan ihan tosi spesiaalia ystäviä ja tyyppejä.
silmävuotoa. Okei, hei. Aika ihana aamu. Ihana aamu, missä lukee yksi artikkeli vielä tässä. Ja mennä kouluun, käydä suihkus, syödä aamupalaa. Kahvit vois keittää. Toivottavasti tulee hyvä päivä. Mulla ei ole töitä tänään. Katsotaan. Moikka!